Tuossa reissu aluillaan, niin onko jätkillä mitään mielipiteitä asiasta? Ihan makia. Siis hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Sanotaanko, että hyvä fiilis. Kuuma. On ollut kuuma, on ollut jumpossa kuuma. On ollut lentokoneessa kuuma. Mutta nyt on erittäin vapautunut olo päästä liikenteeseen. Kiitos. Vettä sattaa. Hyvä, mennään sille. Vettä sattaa pikkusen. Joo. No, kohta saisee. Joo, kohta se paistaa aurinko. Kyllä, just näin. Kyllä. Joo, ensimmäistä päivää tässä ja heti vettä sattaa, mutta lähdetäänpä syömään tässä nyt kun on lounasaika ja katsotaan mitä siellä on hotellin omaa tarjonta tänä päivänä. Joo, eihän se mikään kulinaristinen makuelämys ollut, mutta kyllä siitä nälkä lähti, niin pitääpä lähteä käymään seuraavaksi tuolla kaupassa. Uima-allas hommiakin siinä ois, mutta ei teidän vesisattuna jaksaa lähteä uimaan. Pitää katsoa tuossa kunhan kelit tästä huomenna paranee, että käykö sitä pulahtaa. Mutta joku iso lokki sinne on mennyt uimaan. Sitä ei paljon vesisaa kiinnosta. Lähdetäänpä syömään, käydään kattoo joku katoravintola tuosta. Saisiko siltä vaikka jotakin kanakebabia TMS? Voisi toimia tähän väliin. Pikkuhiljaa alkaa mennä kiinni tää purkas tässä syyskuun loppupuolella. Esim. Tässä huvipuisto on jo kiinni. Joo. No niin, ei siinä mitään. Toivottavasti ruokaa on vielä kuitenkin jäljellä. Siinä olisi meille ruokapaikka, niin lähdetäänpä katsomaan minkälaista siellä on tarjolla. Nyt ei oo kyllä huono ollenkaan. On vähän special one portionia, chicken portionia ja noin niin. Äijä on tyytyväinen. On erittäin hyvä. Makia itekin kohta pääsee syömään. Sieltä se tulee. Otetaanhan vielä tältä puolelta vähän videota. On nimittäin hyvän näköistä. Ja on makuja. Todella hyvä. On herkullista. annos. Melkein joutuu mennä tuommoisella hevoskyydellä kämpille. Oli niin iso annos kyllä, että just tuossa mietittiin, että oliko jopa liian iso. Mutta sen voi jättää keskistä, jos tuntuu liian isolta. Mutta oli hyvä ja paljon maksoi. Joku Maksaako ne 8? joku 8 € oli tuonne annos. Siihen juoma päälle. Todella hyvä. Suosittelen kyllä tuota paikkaa. Ei muuta Rolla oli kans hyvä eilen mitä syötiin, mutta se oli halvemmaksi, joku 6 €. Joo. Ei ollut noin iso kuin tuo oli kyllä ihan järjettömän. Oliko periaatteessa sama makuinen, kun tossakin oli tuo leivä mukana ja näin? Joo, se oli käytännössä samat maut. Joo. Pienempi, niin kuin pienempissä koossa. Okei, pitää varmaan huomenna syödä semmonen, niin ei tuu niin täyttä. Nyt pitää lähteä ottaa välilepo. Lähdettiin katsoa, että löytyisikö mitään hierontapaikkaa sen verran selkä jumissa. Niin tästä neuvo kävelemään. Tässä on hyvä kävellä tietysti. Ei sen puoleen. Siinä on joku hyljätty rakennus. Joo. Kiinnihän se oli tai open luki ovensa, mutta ei sillä ollut ketään hieromassa, niin lähdetäänpä takaisin hotellille päin. Pahat utska. Nyt on hyvää näköistä. Tuossa on vähän monenlaista pihviä ja salaattia. Katsotaan kohta, kun on ruoka valmis, minkälainen siltä tullut. Hyvän näköinen katuravintola. No niin, sieltä tulee tarjoilija. No joo. On hyvän näköistä. Ei muuta kuin aletaan katsoa, että miten ne maistuu.
tosta heti alakuun, niin ihan vaan tuosta pihviä. Possua. On hyvä. Vähän chilimajoneesia. Nyt on hyvät safkat. Ensimmäistä kertaa reissulla on oikein hyvät safkat. Toista kertaa. Pikkuhiljaa sit alkaa kasa pienenä. Täällä on mahaneeni tai... Pynnönen olisi varmaan vetänyt kaikki, mutta majoneesta jäi melko paljon ja lihakin jäi vähän. Mutta aika sopivan määrä oli ja maha on täynnä. Harvemmista on näin täynnä, mutta kyllä sitä taas on. Varmaan pitää lähteä pikkuhiljaa, vaikka kello on vasta 7, niin maha täynnä nukkumaan, niin mikä sen parempaa. Joo, se olisi ruokailusta varmaan kohta 4 tuntia, niin vieläkin on maha ihan täynnä. Varmaan se pitää lähteä kello 10 niin nukkumaan. Jatkaa huomenna sitten. Pitäisi olla pikku välipalat nakkama. Mikä sateenvarjo sulla siellä pizzassa? No ihan varmaan, mä en tilannut tuota. Mutta on hyvän näköiset pikku kalat siitä ja sulla oli kaltsone siinä ja Jonallakin kallaa, niin kyllähän nämä on mavulla. Mutta ainakin oletettavasti ruvetaan maistelemaan. Joo, kyllähän se oli mavulla tuo kala ja paikkahan meillä oli, mikä tämä oli tämä paikka? Air Conditioner. Eikä pitääpä katsoa tuo paikka kohta. Joo, Sushan Oats oli tämä paikka ja tämmöisiä kuvia. Ja ihan tuon kuvan perusteella niin valitsin itselle ruoan, mutta toki mulla oli vähän sitä kuitenkin erilainen tuo oma ruoka. On jotakin pihviä siinäkin. Pizzaa saa ja vaikka mitä. Ainakin suomalaisen makkuun niin oli toimiva paikka. Täältähän alkoi löytyä näitä hyviä paikkoja, sitten kun rohkeasti vaan meni ravintoloihin sisälle, niin alkumatkasta jäätiin vähän noihin katoravintoloihin. Kyllähän täältäkin tätä ruokakulttuuria löytyy. Se olisi vielä viimeinen aamu ja keli näyttää hyvältä ja tänne olisi tarkoitus käydä tuolla vanhassa kaupungissa, niin lähdetään kuitenkin ihan ensin aamupalalle. Aamupalaa ennen kuitenkin piti neuvotella myöhempi uloskirjautuminen. Ja sehän onnistui. 60 levaa piti maksaa hintaa per huone, niin saa olla vielä ilta 10 asti, jolloin lähtee sitten taksilentokentälle. Katsotaan mitä aamupalaa tänään on. Syö. Semmoinen perus, yleensä semmosella leipäkananmuna linjalla mennään. Syödään nuo pois ja ihmetellään sitten, että millä sitä tänään ruvetaan. Otetaan vielä hyvät kafeoleet ja sitten lähdetään johonkin. Otettiin tosta taksilla pikkosiirtymät ja mennään tonne vanhaan kaupunkiin käymään. Joo, täällä sitä painetaan ja mennään portista sisään. Käy vähän katsomaan, minkälainen paikka. Siinä on ihan komia lada. Hyvässä kunnossa ja muutenkin asiallinen meininki täällä.
Joo. Kyllä se aaltoa pukkaa. Morjesta, morjesta. Mennäänpä tästä alakertaan. Tuossa on tommosia kiviä. Tuolla on tommonen radari. Pikku porrastreenit tähän väliin ja sitten syömään. Käännetään tonne Yntyknäskraftaan ja sitten tuosta oikealle. On hyvä näköinen paikka. Side is the bar, back side is the kitchen. Nostin jotakin milkshakeja täällä. No salaattia ja nuketteja ja kannaa ja yhtä hampparia tullut syötyä reissussa, niin mitenhän se toimisi tommonen ihan vaikka juustopurgeri ranskalaisten kanssa. Ottais toimi 7,5 €. Silloin voisi lähteä liikenteeseen. Joo, otettiin starteriksi vähän mitä me otettiin. Mustekalla. Jotakin mustekala-tyyppistä. Niin. Se oli. Siis noita kalmareita. Sitten hampurilainen sitten siihen pääruoaksi piti ottaa. Ei oo tullut syötyä hampurilaista vielä. Katsotaan. Äijä otti Nesepar Style Fishia vähän. Joo. Mielenkiintoista nähdä minkälaista sieltä kahta tullut. Joo, täällä on jollakin vähän omalaatuisempi ruokavalio. Ensin jalakojäätelöt, sitten pääjäätelöt. Niin joo, alakaruoka ja pääruoka ja maistuuko ne millekin? Tää milkshake on melko hyvä. Tuo oli semmonen tuvakkasuklaa ja tuo on semmonen niinku pehmeä. Aha. Maistellaanpa tuosta vähän, miltä tuommoinen maistuu. Kalaisa. Mustekalaa maine. Mikä se niinku oli tuo? Selvisikö se koskaan? On tullut tarkemmin kysyttyä sitä. Onko se niinku mustekala? Joo, tää on vähän niinku tämmönen. Niin. Ei noin niitä lonkeroita oo, mutta mikä se oli? Mitä siinä luki siinä? Crimps. Niin, Grimpshän. Mikä se on se Grimps? Se tuli nämä burgerit, niin on hyvä olosi. Ruvetaan maistelemaan. Otetaanpa ensin aukko tästä. Vähän kylmäoloinen on tämä pohja. No. Ihan hyvä, mutta tämän yhden kokemuksen perusteella suosittelen syömään täällä jotakin muuta kuin hampurilaista. Esimerkiksi tuo näyttää aika hyvältä. Onko se hyvää makuusta? On kyllä hyvää kalaa. Täällä on kaikki mereelävät ollut tosi hyviä. Siinä on jonkun niinku ollut olevinaan linnan jäänteet siinä. Tämmönen Sofian kirkko.
Joo, periaatteessa. Kyllähän tämä ihan kirkkoa muistuttaa. Mä otan uuden, äläpä puhu mitään. Saanko me puhua saksaa? Mikä reikä tuossa? Ihan tuolla on joku tuommoinen vanha, miksi niitä sanotiin, niin tää. Joku tuommoinen taulu tuolla reijässä. Katsotaanpa rupeaisiko tässä mitään esityksiä. Odotellaan vähän aikaa. En tiedä muuttuuko tässä muumioksi ennestään, mutta on tässä joskus ainakin jotakin esityksiä ollut. Onkohan tässä ollut joku kattokin joskus? Varmaan. Osittain ainakin. Joo. Joo, vähän tämmönen possujuna kyyti olisi tiedossa. Katsotaan, käykö tässä vahinkoa, kun ollaan tällä niin sanotusti takarivistössä. Katsotaan, miten meni käy. Joo, semmonen paikka se oli tuo Nessebaari. Saari. Nesse-saari. Ja mennään possujunalla niin tuonne osaapuolen tuonne vastarannalle. Puolisen tuntia varmaan kestää. Niin muuta. Muita vastaan ei käytä ruveta taistelemaan. Se on niinku fakta. No joo. Katsotaan, unohti periä meiltä maksun, niin katsotaan, että periikö ne lopussa 6 levaa hinta, niin sillä on pahaa. Kaikki maksaa 6 levaa. Periaatteessa sama hinta kuin taksilla. Taksi maksaa 400. niin vitsille. Vähän vähemmän. Ihan hyvä homma. Tuossa on niinku tommonen mini aquapark, niin aika iso. Kuitenkin oli elossa. Maalla, merellä ja ilmassa. Voi mennä tällä possujunalla.